Mulla ei oo hei Junkeriin, niin nyt joutuu lähteä sen uudesta nopeasti. Mä saan sieltä parveelta tehtyä Junkerin massia. Nyt mä saan kyllä tehtyä tässä. Mulla ei oo tonni, kun mä ostin Bowie-veitsejä. No sulla ei oo Bowit ja kaikki. Mulla ei oo aseita. Mulla ei oo aseita, mulla ei oo edes Junkeriinkaan vittu. Sen takia mä oon maissa koko ajan. Kaikki ekasta ja nyt mä sain tuplapisteen, niin mulla on nyt Jes, 200 ulkoa. Ja instantti, jes, nyt on vaan makea. Suojaa sen aikaa. Vittu pääsee jotain. Otan pullo suunnilleen pois. Se ei anna sitä mulle kumminkaan enää uudestaan. Miksi se masaa? Mä en tiedä miksi jätkä kattoo. Pelin tarrastaa sen. Ihan ylivoimaisesti. Ota huomioon, että toi ase vastaa vittu 8 laaseria tässä pelissä. 8 pimpahtuu laaseriin. Jätkä ei oo oikeastaan ajutusta hahmottanut, milloin se pitää olla kädessä ja milloin ei. Ei, no mä aina voin sen käteen sit kun mä tarvitsen. Niin, mut siinä vaiheessa oli liian myöhäistä, niin, koska se vaihtaminen kestää aina 5 sekuntia. Se on yksi niistä pääsyistä. Vittu vaan hiteis, yksi hipasun mä oon tehnyt. Niin. Laatikko lähti. Mä haluan nyt mikään pois sen laatikon. Kato mihin se menee. Mä haluan laatikon.